Mä olen odottanut tätä hetkeä, että mä pääsen näkemään. Hellure ja Helman. Ja me jatketaan nyt taas tätä Totuus Farmista -sarjaa, mutta me ollaan nyt siirrytty mun kanavan puolelle, koska ihmiset on tyhmiä ja Joona putos. Kansa on raivoissaan. Joo, kukaan ei katso Farmia enää, mutta kattokaa tätä meidän sarjaa, koska... Tää on parempaa. Joo, tää on leikit parempaa. Eli tosiaan, jos sä oot aivan niinku hukassa, mitä täällä tapahtuu, niin me reagoidaan Farmisarjaa, missä me molemmat oltiin nyt tässä niinku viime kesällä ilman sähköä, ilman vettä ja niinku tällaista perus niinku hurlumheitä. Tää Totuus Farmista -sarja taas tulee aina... Vittu, mä sanon tuon tyhmästi. Tosiaan tää Totuus Farmista... Vittu. Tosiaan tää... No, vittu. Mitä hän yrittää siis sanoa, että Totuus Farmista tulee aina torstaisin kello 21.30 Farmijakson jälkeen? Kyllä! Farmijakson jälkeen. Period! Ja 4. jaksoa löytyy mun kanavalta. Ja mä oon myös tehnyt playlistin tänne mun kanavalle, että ne videot löytyy sieltä. Kannattaa katsoa ne, että saa tämän kronologian kuntoon. Sä näet nyt ekaa kertaa nämä Farmijaksot, että sä pääset vähän niin kuin kunnolla reagoimaan. Mutta nyt on kiva nähdä, että miltä se näyttää. Että niinku oikeasti pääsen katsomaan ne niinku pienet ainesosat. Mä oon niinku nähnyt sen taikinan, mutta mitä sinne taikinaan on laitettu oikeasti. We're gonna see and we are back. We're so back. I'm back better than ever. You bitches thought you seen the last of me. Sä oot niinku torakka tai share, että kun on maailmanloppu, niin siellä niinku kelluu ne 2 asiaa ja sä. Viime jaksossa tapahtui Suomen TV-historian yksi paskimmista käänteistä. Joona putosi. Mä menin sanoa, että sä kuolit, mutta Mun sielu kuoli siellä farmilla. Ja Farmin sielu myös kuoli. Siis, mun mielestä... That's the miserable times you had after that. Oikeasti ihmisten pitäisi niinku pudottaa ihmisiä sen perusteella, kuka tekee hyvää TVtä. Ne ei myöskään mieti ne omaa uraa, koska siellä ei ketään kiinnostaa, että sä oot niinku siellä 7 jaksoa myöhempään, kun sit siellä on niinku ihmisiä, joita ei kiinnosta yhtään ketään. Tiiäks? Se on tosi harmi. Ja mähän tiedän, että mä olen antanut sulle torpparin roolin. Et sä voit tuota sanoa vielä. Ei voit, sori, vittu mä oon tyhmä. Ei tää on mikään vitun live. Se on tollasen juttu, voin. Joo, siis jaksohan on tullut jo ulos. Joo, niin mä unoin. Vittu. Kun mä tiedän, että mä olen antanut sulle torpparin roolin, niin nyt mä pääsen katsomaan, että miten sä teit sen, koska mä oikeesti, siis mä olisin halunnut myös nähdä sen oikeesti, että miten sinne tulee pistää these bitches on check. Hei, mut me aloitetaan traileri. Siis, mä muistan, että oli niin hirveetä toi intron kuvaaminen, kun me oltiin viimeiset. Mä luulen, että ne ei yleensä pistä meitä siihen. Joo, siis mä olin silleen, mä oon niinku Dyson Eve räpännyt mun tukan. Mun on pakko päästä kuvauttaa ennen kuin mä pesen tän. Ja sit niinku rasvaa, sitä vaan kertyi. Mut you look fucking amazing. Mä luulin, että mä hymyilin selle iloisesti, mutta mä vaan vitus maisin. Sä olit silleen, America's Next Top Model, hire me. Joo, I can't help but serve cunt. Eiku oikeesti, we were the only ones serving cunt. Wanna be on top. Sonia, hyvää vittu weave. Tonne mahtuu tuhansia valheita. That's why her hair is so big. Okei, me ollaan nyt päivä 11. Eikö se ole ihan hyvä? Onks ne heti puhumassa musta? Siis me opiskeltiin Pertun kanssa ihan sikana noit vaakunoit jostain syystä. Oikeasti? Joo. Vaakunoit? Siis vaan noit vaakunoit. Siis Perttu niitä opiskeli. Mä olin silleen, no mä en oo opiskellut näitä, niin ehkä mä tästä niinku se oli tyyli ainoa se, mitä Sini ei ollut opiskellut sen, koska hän oli opiskellut paljon. Meillä ei ollut hyvä yhteishenki, mutta nyt on. Thanks to me? What the fuck? Mä ottaa 2 teräisesti. Eli toi voi kertoa siitä, että nyt on hyvä yhteishenki, koska mä avasin sen keskustelun ja me puhdistettiin se ilma. Tai toi voi ottaa silleen, että meillä on hyvä yhteishenki, koska mä lähdin, mutta mä en usko siihen sekuntiakaan. Et se on varmaan just sen takia, just, että koska me avattiin se keskustelu, koska se oikeesti, mullakin oli semmonen olo, just se viime jakson suuri pöytäkeskustelu. Mulla on ainakin semmonen olo, että sen niinku puhdisti sitä ilmaa ja mä veikkaan, että se olisi sen jälkeen. Joo, se oli niinku tosi iso shift sen keskustelun jälkeen, se millainen vibe siinä koko Farmilla oli. Toki, nyt kun se on editoitu tälleen tämän jakson alkuun, niin sen mun mielestä vaikuttaa siltä. Vähän silleen, että niinku nyt meillä on hyvä yhteys, kun Joona lähtee. The gay is gone! Joo, mutta mä oon silleen, Mennään sitten saunaan sen jälkeen ja yksi ilta mä olin siellä tuon Lloydin ja Lassen ja Tuomaksen kanssa sitten. Ja heillä on ilmeisesti tiimi kasattu siihen, että tää farmi voitetaan tällä kolmikolla. Sitten kertoo siellä niinku avoimesti, että eka painetaan tuo Joona ulos täältä näin. Että se lähtee kuin leppäkeihästä, sitten pitää vastusta, seuraavaksi pistetään Sini ja kaikki nuorimmat eka ulos täältä näin. Oikeesti, he was fucking spilling. Mulla tuli kylmät väreet. Siis, okei, siis tämä... Pull up in a monster automobil.
Mä oon vitun näin tulossa takaisin farmille. Siis... Tämä Pertun haastatteluhan on asioita, mitä Perttu kertoi sitten farmin jälkeen mulle, että tämmöisiä asioita oli siellä tapahtunut. Hän ei kertonut mulle näitä asioita, kun mä olin siellä farmilla, koska hän oli nähnyt jo, että I was going through shit. I was miserable. I was depressed. Ne oli silleen, että hän ei vielä niinku enemmän hakattua jo. Niinku, sulla oli ne sun valmiit psykoosit päällä, että se ei tarvii yhtään mitään. Hän oli silleen, let the boys sleep for 1 hour, please. Ootko sä Perttu mukana tässä? Mä sanoin, että joo, en mä ehkä varmaan ole mukana tämmöisessä. Tää sama kolmikko on se niinku isoin lorvia-jengi myös täällä. He haluu niinku vielä tuhota tän. Ja sitten tää eilinen Lasse aloittaa torpparina tän homman, että täällä on kyllä muuttunut ilmapiiri ihan sikana täällä. Mä sekoon. Huomasin sen toissapäivänä ja Tuomas alkaa komppaamaan sitä. Ne niinku tihrustaa itkua puoliväkisin siinä. Täällä on tosi huono ilmapiiri. Sä kävelet tonne noitten maitokärryjen kanssa, roudaat vettä, niin ne istuu tuolla keittiössä ja supisee siellä. Sä meet siihen. Siis Perttu on writing a motherfucking song! Vittu mikä siis Journey! Siis albumi! Oikeesti all too well 10-minute version. Siis mitä helvettiä? Siis tätä... Siis tiedätkö kun mä katoin ton niin I was silent. He was not silent. Mutta mä veikkaan, että tässä Pertun puheessa on myös paljon sitä, koska hän varmaan harmitti sika paljon, että mä olin lähtenyt. Ja hän varmaan niinku ärsytti käytännössä, miten noi äijät sit mahdollisesti oli vaikka niinku puhunut tai ajatelleet niinku musta. Mä sanon tähän nyt suoraan. Mä en koe, että ne on ajatelleet musta mitenkään vihamielisesti. Ne on varmaan ajatellut silleen, että mä olen todella äänekäs. Mä olen todella rohkea. Ne haluu mut pelistä pois, että on vittu kilpailu fucking reality. Sä haluat ihmisiä täältä pois. It's not personal, it's just farm. Mut Perttu totta kai varmaan ärsytti, että hän oli kuullut juttuja silleen, että jos mä olisin kuullut, että Pertus puhutaan tai Sidistä puhutaan, I would be livid. I would be in the confessional talking shit as well. Noidi ei sano enää hyvää yötä mulle ja Samille. Mut kaikki on parasta. Musta tuntuu, että Pertulla on vähän myös tosi omia käsityksiä asioista. Niin kun... Pertulla saa olla tunteita, mutta noi on selkeästi myös silleen ehkä vähän isompia hänen päässään, mitä ne niinku oikeesti varmaan on ollut. Mä en tiedä, onko se ollut muka totta, että Lloyd ei ole sanonut hyvää yötä enää. Mun on vaikea uskoa. Ja siis vaikka ei olisi, niin se voi olla vaan, tiiäks joku... Niinku... En mä usko, että se on tietoisesti silleen, hyvää yötä, hyvää yötä, hyvää yötä, fuck you, hyvää yötä. Aamujumppa! Yeah. Siis tää on muuten insane. Toi oli niin raskasta. Te ette tajuu, miten painavat noi vesit. Tuossa on tyyli noi kaikki vesikannut. Siinä on 50 litraa, 40 litraa, 30 litraa. Ja Lloyd vaan niinku työntää niitä tolleen aamulenkkinä ylämäkeen. Vittu Lloyd on kovassa kunnossa. Jos mä olisin nähnyt ton, niin mä olisin vaan tärissy. Siis musta tuntuu, että mä sain veritulpan vaan, kun mä niinku katon tota. Herran jumala. Mitä? Housut tippuu kuin Joona Farmilla. Ei vittu. She's coming. Get your ass in here. Tää perhe, mikä tänne on muodostunut, mitä porukka, mitä mä rupean kutsun perheessä niin viikon jälkeen, niin sitten tämän perheen hylkääminen, se tuntuu kans jotenkin ihan älyttömältä. Siis toihan se niinku oli, just se, että se perheen hylkääminen oli ehkä se silleen surullisin asia tossa noin. Kun mäkin niinku itkin, kun mä lähdin, niin mä itkin eniten just sitä, että se kokemus niinku loppus teidän kanssa. Jos mä olisin ollut tuolla niinku yksin ihmisten kanssa, ketkä niinku vaikka ei tunnu silleen kivalta, niin... Mä vaan ottaisin kotiin menemistä. Just tää, mutta kun silleen, että we had a motherfucking blast! Joku sieltä tuotantotiimistä sanoi just sitä, että näissä realityissä aina se porukka on silleen, että mä oon niin iloinen, että meillä on just tää porukka. Joka ikinen porukka sanoo sen, niin se varmasti myös tuntuu siltä. Tosi sit kun mä myös kuulen välillä näitä muita tämmösiä, vaikka jotain muita farmikausia niin kuin meininkissä, mä mietin, että kuulostaa ihan vitu hirveältä. Niin, eikö? Mutta ehkä se olisi ollut hauskaa silloin. Ja varmaan niinku vaikea kuulla sen toisen porukan ja yrittää päästä siihen, millaista se on ollut, kun niinku... Mieti, jos me oltaisiin oltu samalla kaudella Iida ja Archin kanssa. Hei oikeesti, farmituottajat, te tarvitte sen kauden. Oikeesti, siis pari farmi. Oletko löytänyt täällä oman paikkanne tai oman roolin? Siisteys vastaava, että melkein aina kun johonkin menee... Kaikki vastaava. Aina kun kävelet johonkin, niin siellä on jotain tekemistä. Niin, totta kai se on tekemistä, koska monet vaan käveli myös laput silmillä näin, eikä kattonut ympärilleen. Not dropping names, not dropping names. You can drop names. You can drop names.
No, oma toiminen ja halus oppia. Sanoisiko Eija, että aina kysyy, että tarviks apua? Se on totta. Kiitos Eija. Ihanaa, että hän huomasi sen. Oppia uutta, koska se on tämmöisessä ympäristössä. Sitten me painaan sen takaisin sinne kerrostalokämppään, niin siellä ei ihan tämmöistä meininkiä olekaan. Ehkä ennen kaikkea Joona kuitenkin loi henkeä ja sä oot fiilistä. Toi oli niinku... Positiivisuuden. Vittu, kuka kuoli siellä farmilla? Kun sä lähit. Olipas ihanasti. Ihanaa, että Sami myös sanoi ton. Tai silleen, että ihana myös kuulla, että se tulee niinku miehiltä eikä silleen naisilta. Jep. Niin toi jotenkin vielä silleen merkka niinku ehkä niinku homomiehenä. Joo, on lähtenyt. Jos senkin takia, että se kuorsaamista on loppuun. Vittu this bitch. Mä odotan, että my friend's gonna say something positive. Mä sanoin, mutta niin kun sanoin, että täällä on niinku hiljasta. Siis mä sanoin kyllä muutenkin kaikkea ihanaa, mutta se on tietenkin leikattu pois. Oikeesti? Musta tuntuu, että mun kaikki niinku mukavat asiat, mitä mä sanon. Sillä se, että mä itken sun takia, leikattu pois silleen. Ja mä vaan niinku hymyilen ja maireasti tuolla, kun sä oot niinku lähtenyt. Ja mä vaikutan semmoiselta vitun bitch ass cunt, joka vaan silleen onneksi tuo vitun homo lähtee. Vaikka oikeesti se you're crying your eyes out. Okei. Voin luvata teille, että mulla on täällä kotona jo aika legendari meno. DTM:ssä. Tällä hetkellä googlailen Johannan upeita maalauksia. Ai niin. Siis kun meillähän oli lista asioita, mitä me kirjoitettiin, että mitä meidän pitää googlettaa, kun me päästään takaisin ulkomaailmaan. Ja... Onks sulla niitä? Joo, mulla on ainakin mun omat. Joo. Suusvidee. Oli! Googletin! Kokeilitko sitä? Koska mä en ole vielä kokeillut suusvideitä. Joo, siis mä kävin farmin jälkeen Pertun luona. Ja siellä, mä ja Perttu käytiin siellä ja Suusvide oli siellä. Oliko se worth it? Siis ihan ok, mut en ostaisi. Sitten tää oli sulle, Kola Olli. Googletin, kyllä. Ja Perttu kertoi siitä siis vitun villejä juttuja. Siis niinku... Perttu oli kiertueella Kola Ollin kanssa. Missä Perttu ei ollut? Siis ne Pertun tarinat oli... Siis musta tuntuu, että Markus Selin oli yksi farmilaisista Pertun kautta. Niin oli. Sillä oli niin paljon tarinoita. Eikö se? Onks tää joku vitun shady? Okei, joo, täällä. Joo, sit no Markus Selin, koska hänet mainittiin niin usein. Yes. Okei. Vittu parisuhteen draama. Jorma Sairanen. Onks tää nyt joku niiden kolmas? Hei, kun eiks tää jo Jorma Sairanen, eikö tää ollut tyyliin... MTV-johtaja, Oma-aseen rikos. Siis mulla on semmonen olo, että Perttu kertoo jotain tarinoita tästä, että se on tehnyt sen kautta TV:tä TMS. Okei. Ja sitten on Kuhatie. Mikäs vittu tää on? Siis Kuhatie? Niin. Kuhatie oli varmaan ehkä jonkun kotiolta, mikä me bustattiin. Doksataan täällä joku vittu Eija Kantala. Kuhatie. Mikäs tää on? Tää 0445302417. Mä vaan vitsailen. On siellä joku puhelinnumero. Siis, eikö, oisko tää ollut Kuhatie, että nää oli jotkut upeat kämpät Espoossa, että joku asuu täällä? I don't know, menkää kattoo oventaa. Spesiaalikiitoksen välitän Pertulle. Oh my god. Oot uskomaton kaveri. Oot kuin isoveli mulle. Okei. Sehän kun tosta huomaat Perttu liikuttuu, mutta sit se reagoi just tolleen. Täällä kans googlailen sun seikkailuja. Ja niitä kuvastaa nää sanat. Period ja low key mess. Siis mä voin kertoa, mä googletin, mä oon silleen, että äijä, mitä sä oot tehnyt? Missä sä oot ollut? Mitä nää on? Mitä nää uudistan? Mitä Perttu ei ois tehnyt? Siis, se on niinku Suomen akuankka. Siis niin... Oikeesti? Siis mulla oli jostain siis ihan hirveä psykoosi, kun siis kaikki oli siellä, että kyllä Joona valitsee torppariksi ja täällä. Mä olin silleen, kun mä niinku tiesin, että okei, it's gonna happen. Mut mulla oli siis jotenkin semmoinen ajatus, että tässä voi tulla joku juonenkäänne. Mulla alkoi niinku tossa kohtaa tulla, että tässä voi tulla joku juonenkäänne. Että mä en ookaan torppari. Niin, tai ne olisi voinut vaikka sanoa silleen, että sä et saa niinku vaikka nimetä Siniä. Seuraava torppari on Sini. Yes! No miten Sini, minkälainen aikakausi alkaa nyt sun torpparina? Diktatuuri ja taite. Mä rakastan tätä! Tämä on televisiota. Period. Poo. Siis tän takia mä annan torppariuden jollekin, kuka pystyy samaan kuin minä. Oikeesti kun on media huomioon, niin sitä pitää käyttää. Vittu gagged. Asiat hoidettuna. Teidän pitää käydä nostamassa se tyhjä katiska tai jotain. Ja sulla on ruoka hallussa.
Sä pyörit ympyrää kuten aina. Sanoiko sä ton Lasselle? Joo. Mitä mun pakko kuulla uudestaan, toi oli niin kaunista. Mä rakastan, kun sä oot silleen, niin että sulla on toi, sä et tee vittu yhtikäs mitään, vittu sä tonne noin. Mä oon silleen, että you gave no single fuck. Mulla on valtaa, kukaan ei voi koskea muhun, siis, joten... I cannot be touched. Kun kaikki muutkin se on totta. Et Sini käytännössä sanoi sen, niin kuin, no, mitä mäkin olin jo sanonut, mutta Sini niin sanoi myös silleen, että nyt kun muakaan ei vielä niin on ihan silleen, että tähän on ihan silleen common sense to everybody, että sä et ehkä tee täällä eniten. Ja siinä ei ole niin oikeasti käytännössä mitään pahaa, tää ei oo mikään niin isku tässäkin nyt vaikka niin Lasselle silleen, että hän oli laiskempi kuin muut, häntä ehkä kiinnostaa tehdä näitä tällaisia. Ja se on niinku hänen elämä. Jos sulla on epävarmuus siitä, että sulle vittuillaan tollasesta asiasta, niin se on korjattavissa. Joten mä koen, että se on ihan niinku ok vittu. Just tää, tai silleen, että niinku, kukaan ei sano, että sä oot paska ihminen. Sä olet vaan laiska ihminen. Niinku oikeesti silleen, että it doesn't define you as a human. Mä yritin tehdä semmosia villiä työnjako tämmösiä juttuja. No siis ensinnäkin, kun meillähän on niinku, näitä, niinku, että kuka hakee vettä ja kuka tekee sitä ja tätä. Siis kun mun mielestä aina se tiskiduuni oli semmonen ihan vitun nolla juttu. Lisäsin siihen omenoiden keruun, niin mä olisin nyt niin että sä siis teit tommoset, niinku, että tässä on niinku... Niin nyt tähän lisätään. Okei, nyt hyvä. Joo. Ja mä myös yritin olla villi. Mä olin silleen, pitäisikö meidän vaihtaa huoneenjärjestystä ja kaikki silleen, jee, kivaa, ihanaa. Ai niin, teikö se semmoista? Joo, mä olin silleen, että okei, ja sitten vielä ihan ensi alkuun me kaikki vaihdetaan meidän huoneenjärjestys. Mutta sitten meille tuli niin paljon hommia, että sit se vaan niinku jäi. Ja sitten kukaan ei ikinä vaihtanut huoneenjärjestystä. Okay. Sänky heti testiin. Siis vittu, toi oli epämukava toi sänky. Mä muistan, kun mäkin hyppäsin tälleen. Sitten mä olin vaan, my back, my neck, my back, lick my pussy like a fucking crack. Kiva tommonen päihderiippuvaisen versio. So lick my pussy and my crack. Lick my pussy like a crack. Mitä täältä löytyy? Mitä sä sait? Vääriä sydänkarkkeja. Mä puhuin vaahtosydämistä. No on vaahtosydämiä. Mä ymmärrän, että se virhe on niin kuin, toi on inhimillinen virhe. En voi olla siitä vihainen, mutta tosiaan meillä kysyttiin niin kuin, ennen kuin me mennään farmille, että mikä on teidän semmonen lempiherkku? Oletettavasti just tätä varten. Ja mä sanoin, että no on ne Candy Kingin semmoset isot vaahtosydämet. Se missä on vähän niinku 2 eri väriä. Joo. Nämä viikset, että mä saan tämmöisen visuaalisen pesäeron mun tähän niinku minään, joka on periaatteessa... Onko sulla ääni pois? Ääni, mitä ei? Tai niinku, onko sulla siis... Onko sulla flunssa? En mä muista. Ei mun mielestä. Et se kuulostaa yhtään itseltäs? Mä oon vittu testoisti. Kuuntele! Mä nyt tässä farmin aikana pois ja tähän niinku torppari minään. Et mä en oo mikään sinne, mä olen torppari. Kato, kun mä oon torppari, niin mä puhun vähän tolleen. Siis... Ja vittu, missä on siikkiasetaatti? Sun vitun kurkkukipuun. Siis... Sä oot ollut imennyt niin paljon pettu siellä, niin vittu. Oh, I'm sucking and fucking. Throat goat siellä. Itse asiassa mua enemmän häiritsee kusein kuin paskahaju. Niin, kusi on semmonen niinku pistävä. Siis musta tuntuu niinku 50% tästä ruutuajasta menee niinku Tuomaksen, tiiäks, lihan ja paskan puhumiseen. Joo, siis mä oon bored niinku tästä. Noniin, okei, Pehtori tulee. Let's ride! Jaha, ja nyt niinku jo 2 kynällä varustettu. Valmiina taistoon. Sä saat eating. No torppari vastuussa on mulle vähän se pelkotila, kun mä oon tottunut olemaan se lammas enkä leijona. Mä haluan, että mua ohjaillaan. Mä haluan varmistaa 5000 kertaa, että niinku, et onko asia tosiaan näin. Mä ajattelinpa... Onko se tollanen muka? Oon, mä vihaan johtamista ja kaikkea. Oikeesti? Joo. Sä ajattelet, että sä oot just silleen niinku, että you say how we do it. Ei, mä oon niin epävarma, aina haluan varmistaa kaiken silleen miljoonan kertaa. Joo, mä vihaan päätösten tekoa ja siis... Okei. Tervankeittoa! Miks mä oon noin innoissani? Niinku, who gives a fuck? Sä oot silleen content. Tervankeitto! Apua, sä olit tekemässä kaupallista yhteisöä. Tää on niin hyvä! Tervan valmistajat, ottakaa yhteyttä. Kyllä. Ja taas tehdään silleen, että täytetään ihan tiiviiksi se pönttö. Ymmärsitkö sä, kun toi selitti? No en vittu mitään. I don't know what the fuck she's saying, but girl, I am living. Siis sama kokemus. Se ei puhu suomea. No ei ole mitään oikeita asioita, se vaan laittaa kirjaimia toisen perään. Tulkki meidän väliin välittömästi production. Mä olin siis tosi just tää, kun mun on pakko varmistaa, niin tossakin mä yritän kirjoittaa samaan aikaan tosi paljon. Ja kyllä mä siis
yritin saada sen mahdollisimman niin kuin selkeä. Hyvin monta ohjetta. Kyllä. The nose job looking good. Tiedätkö se, miten päin pitää lautollita pintaa? Mitä se kysyy? Tiedätkö sä, että miten pistetään, mikä vittu pinta on minne? No älä multa kysyä, mä vittu tiedän, että toi ukko selittää. Silleen, tiedätkö, no silleen, no do I look like that? Mä tiedän, kuka tuotti Lady Gagan albumin. Do you know that? Ja sitten tommonen reverse farm, missä tommosia kunnon maalaisjusseja ja tommosia laitetaan. Kysellään niinku, vähän tommosia juttuja. Vähän niinku girlipoppeja. Niin. Niinku vittu Perttu Sirviö pistää kuule puutaria naamaan ja kuka saa parhaan poskipunan. Niinku katsotaan miten se sujuu. Silleen, no niin, mitä tarkoittaa, jos on striimannut platinaa? Name 'em. Kävele korkkareilla. Now. Areenataistelu. Strut that stuff now. Lip sync for your life. Now. Totta, hyvä konsepti. Niin. Me voidaan olla hostit. Moskito Television, teillä on meidän numero. Ihan kun me vaan niinku, tää on vitun molli tää kamera, meillä me vaan niinku työnhaku päällä. Me ollaan niin työttömiä jälkeen, we need. Tää lätkiä rupeatte tonne laittaa ja... Hush! Mitä vittu toi selittää? Siis toi oikeesti horjus jotain ihan omia. Siis tähän on nyt ensimmäinen aamu, kun mä olen poissa. Mikä sun tunne silloin oli? Sitten niinku, millainen se sun kymppipäivän ilta oli ja se aamu, niinku, oliko se silleen, että... Se oli tosi semmonen haikea, sit mulla oli just tosi vielä ehkä enemmän semmoinen, että mulla ei nyt ole sellaista yhtä ihmistä, jolle mä voin oikeasti kertoa mitä vaan. Tai sit kun mä voin vaan puhua sulle, että mä tälleen, niin sit kun tuolla vaan vähän tulee puolituttui. Tai tiiäks, niin en mä voi jotenkin samalla tavalla olla silleen vitun girlipop noille, niin tuntuu, että musta tuli heti paljon asiallisempi. Niin, joo mä ymmärrän. Tai se on vaikea, kun ei ole sellaista jonkakaan niinku kimmotella. Jep. Tai mun energia muuttuu tosi paljon riippuen, kenen seurassa mä oon. Mulla on kyllä tosi sama. Tai silleen just, että se niinku, tai niinku, että se vuorovaikutus on tosi erilaista, koska sä vastaanotat myös vähän niinku erilaista silleen energiaa ja juttuja, tiiäks tälleen. Ja kyllä mullakin oli aina just silleen niinku, että mä niinku, mun ei tarvii niinku feikkaa myöskään mitään. Mä voin niinku sanoa, että vittu mä oon vittu. Vittu. Ja silleen, ai, ja me kyllä puhuttiin siitä paljonkin. Kun mähän olin sanonut siis sulle ja Pertulle. Mä kysyin teiltä molemmilta. Mä kysyin Pertulta, että haluaako hän olla torppari, mä kysyin sulta. Ja mä en ollut silloin vielä, että jos te molemmat olisitte sanonut, että te haluatte olla torppari, niin mä en olisi silloin tiennyt täysin, kummalle mä sen annan. Mutta mä myös kyllä tiesin, että sä tarvitset sitä pestiä paljon enemmän kuin Perttu, koska jos sä et ole torppari, niin jos mä nimen Pertusta torpparin, hän nimeää Lassen, Lasse haastaa mahdollisesti ehkä vaikka sut, siellä on jäljellä tieto ja voima, sä otat tiedon, Lasse out. Sitten sen jälkeen Lasse nimeää tyyliin Tuomaksen torppariksi, sit se tekee tän, sit se tekee ton, mutta jos susta tulee torppari, sit sä nimeät Lassen, Lasse haastaa ton, toi tekee tälleen. Meillähän oli niinku tosi paljon niinku Sitten kun Perttu oli silleen, että ei hän tarvii niinku sitä, kyllä mä niinku ajattelin silleen, että kyllä mä nyt mieluummin käytännössä annoisin sulle, kun mä tiedän myös, että sä haluat sen tosi paljon. Että sunhan toivomus oli myös se, että susta tulisi joskus torppari. Niin mä olin silleen, että I wanna give you your niin kuin experience. Kyllä. Koska Perttu ei varmaan ehkä silleen, se ei niin kuin käytännössä halua sitä pestiä niin paljon. Tai se on silleen, että no joo mä oon torppari, mutta sä niin kuin tiesit silleen, you're gonna rock the fucking stage. Siis kun Perttu anyway on se semmonen niin kuin työjohtaja tuolla, niin... Kaikki tukeutuu koko ajan sen kädentaitoihin ja tietoihin ja oli silleen, että no onko tämä hyvä, kysytään Pertulta. Jep. Sitä ei ole näytetty tossa noin tyyli yhtään, että Perttu oli oikeesti... Musta tuntuu, että tossa oikeesti vaan näytetään sitä, että se niinku rakentaa kaiken päin vittu. Siis oikeesti. Ja Perttu sanoi mulle siitä, niin mä just soittelin sen vähän aikaan, että hänestä tuntuu, että siellä niinku tuodaan vaan ne niinku huonot asiat esille, vaikka oikeesti kaikki niinku tukeutuu siihen. Että se on vähän sama asia, kun tiedät, että Sami tekee ruokaa, niin tiedät, että Perttu tekee noi hommat. Että se on sama, että noi laittaisi niinku Samilla kerran palaa pohjaa joku juttu ja sitten ne niinku vaan sitä silleen. Just tää. 4 eri tehtävää. 2 pitää saada tämän päivän aikana valmiiksi. Te voitte auttaa nyt tässä. 30 lautaa kannalla. Joo, hyvä Sonia. Just noin. Onko Sonia saanut tämmösen käskytyseditin tässä? Katot sä Loidi siitä? Siellä taas 3 istuskeli siellä. Me tehdään tää pukki nytten. Kyllähän he siis teki, jos heille sano, mut mitä mä sanoin jaksossa 3. Oma-aloitteisuus ei ole termi, jota ne ovat koskaan kuulleet. Noi ei tee mitään. Miksi Tuomas ja Lasse ei tee mitään? Tuomas! Sonja? Vois kantaa. Vai niin? Sonja, I give you flowers for that. Tosi hyvä.
Toi oli hyvä call out. Miksi noin muuten oikeesti istuu tuolla? Siis onks tää editti väärin vai oikeesti ne istuu tuolla, kun te kannoitte noita? No kun siis mä en myöskään tiedä, koska niinku, mä en esim. Tiedä, mitä mä niinku teen tossa hetkellä, koska siis mä otin hyvin paljon oppia susta mun niinku torpparikautta, siis mä vittuun juoksentelin ympäriinsä. Mä niinku raasin just niitä tervantekotarvikkeita ja kaikkea, niin mä olin sen kärryjen kanssa niinku aivan kaikkialla. Et mä oon varmaan ollut taas jossain tekemässä jotain. Et musta on hyvä, että Sonja pitää myös tollaista jöötä tuolla. Hyvä! Ja Sonjan äänestä kyllä kuulee, että hän on silleen niinku, että hänen energian taas se, että jos mä vittu joudun tekemään, niin vittu joudut säkin. Että mä en myöskään haluaisi tehdä, niin nyt säkin joudut tekemään. Et joo, mä en tiedä, mitä noi tossa seurustelee. Sitten jos se saatana kolmikko menee tuohon istuu johonkin, niin pitää ei tapahdu mihinkään suuntaan. Mutta oli oikeasti jotenkin tuntuu, että silloin kun ne oli 300, niin se oli vaan sellainen, tiedätkö, 3 sellaista roadmania salilla. Semmoinen hirveä räkätys ja semmoinen, ne vie sen yhden laitteen silleen 5 tunniksi ja kaikille jotenkin tosi ikävää. Niin, mut sitten erikseen ihania. Joo, siis kyllä. En mä tiedä, mikä niinku varsinkin ehkä kun tulee silleen miesporukoita, niin sit siitä tulee sellaista ihme käkätystä ja räkätystä ja sellaista niinku, jotenkin, mä en tiedä, miksi ne jotenkin nostaa toistensa sellaisia paskoja elementtejä. Joo, siis mä saan tosi hyvin kiinni, mitä sä niinku tarkoitat, koska sit taas esimerkiksi mullekin niinku vähemmistömiehenä, jos mä näen niinku tommosen jätkäporukan ketkä niinku ei oo sille, että hei Joona, tiiäks, tuu tänne juttelemaan. Ja tiiäks, ei kaikki ole parhaita kavereita tuolla niinku keskenään, se on ihan myös ymmärrettävää. Niin tiiäks, siitä tulee vähän semmonen, niinku, että apua, että kun noin tuolla 300, niin silleen, että mä, niinku, teille tulee vähän semmonen niinku, tietyllä tavalla semmonen kylmä olo, mutta ei silleen, että ne olisi kylmiä mulle, mutta ehkä vaan siitä, jotenkin siitä dynamiikasta, mitä äijät sit yleensä ehkä niinku saattaa olla. Kun sit taas ehkä silleen, naisista saattaa myös tulla silleen, oh, they're talking shit. Mutta jos joku tulisi maailmaan se, we were talking shit. Se energia on myös ehkä vähän eri. Jep. Mun on tosi vaikea nyt sanottaa, tiiäks, mun ajatuksia, mutta mä saan tosi hyvin kiinni, mitä sä tarkoitat tossa noin. Mutta ehkä siinä on vähän myös silleen, että kun sä et bondaa niitten kanssa täydellisesti, sä et ole niitten kanssa läheisiä, sit kun sä olet ne keskenään, niin sulla tulee vähän semmonen niinku, mutta mä muistan, mä myös kerran, niin kun ne oli siinä jotain 300 puhumassa jotain, sitten mä olin siinä vähän niin kuin, mä menin tyylillä laittaa pyykkeen narulle, ja sitten mä vähän yritin hengaa siinä niin kuin vieressä, mutta siis ne vaan hiljeni. Oikeesti? Voi ei. Mä olin vaan silleen, no en mä sit varmaan vittu puhu tässä mitään. Silleen, I guess you don't care. You don't give a fuck. I don't give a fuck. Nobody gives a fuck. Oletko sä kuullut mitään? En mitään. Me ei puhu. Se on tästä 300. Me ei puhuta. Mä en kertonut mitään. Sanoisiko Sonja niinku susta, niinku, että te ette puhu? Joo, tai niinku tosta asiasta ainakaan. Että te ette puhu niinku peliliikkeestä mitään. Joo, ei. Mä en kertonut kuule ole yhtään mitään. Niin, että sä et oikeesti missään kohtaa käytännössä kertonut, koska mä kyllä kerroin, mikä oli siis virhe. Niinku look at me. Look at my life. Mut siis, enkä mä koe, että ei se niinku, se, että mä kerron Sonja, ei se niinku käytännössä, se ei tuhonnut mun peli mitenkään. Mut siis niin, että sä et siis kertonut, no et siis käytännössä kertonut kellekään mitään noita juttuja, koska niinku me puhuttiin niistä meidän ajatuksista ja varmaan Pertullekin. Joo, ja tossa kohtaa mä myös mä olin tehnyt sen mun päätöksen niinku way back. Niinku, ei se niinku auta mitään, että mä kerron. Minkä päätöksen? Et kenet mä nimeän. Ai niin, just näin. Ai niin, kun sähän sanot sen silloin mullekin, kun mä tippuin sitten, että sä kyllä tiedät sit, kenet sä niinku nimeät. Niin, just näin. Joo. Minkä takia se muuten oli sit Lloyd? Oliko se vaan sen takia, koska me ajattelin, että se on niin kova pelaaja? Se on niin kova pelaaja. Niin, ja siis kun sähän olit enemmän sitä mieltä, että Lasse. Niin mähän olin sitä mieltä, että Lasse varmaankin. Niin. Mut mä olin niinku, että kun se vittu teki sen 3D-printtasi sen paskan valmis, mä oon silleen, että jos toi on täällä, niin mä en voi voittaa. Joo, siis se oli ihan puhtaasti. Joo, siis mä olin heti ekasta päivästä lähtien silleen, että Lloyd on todella vahva ennakkosuosikki, mut okei. Sattuma. No, tää kyllä sattui jo vähän. Tuliko haava? Se on ihan kun nää näyttää, että tuli hirveitä haavoja ja sit niinku mitään ei näy. Älä. Ei mitään. Kokki on. Nimetään äsken. I'm not saying anything. No well, I will say something. Toi oli siis hetki, että sä sait oikein ottaa läheisyyttä. Siis ei se oo silleen, että ei tos mitään, mutta silleen, että oikein halataan nyt, että ei oikeesti mitään. Nautitaan koko hetkestä. Joo, siis just tää. Let's milk the situation. Okay. Mut se varmasti on, kun on ihastunut. Jos mä oisin ihastunut johonkin, niin varmasti toimisin samoin. Mitä Sini tekee? Mä veikkaan. Aloittiko Sami ton keskustelu? Joo, he wanna know. Sami is starting to play. Se oli heti mun jaloissa kiinni ja nyt niinku... Joo, Onko kokki turvassa? No, kokillahan on se hyvä tilanne, että vaikka kokki nimettäisi, kokki voittaa sen sitten.
Onko se Sami serving cunt? Musta ihan että tekee sen tolleen hymysuin. Mä rakastan Samia. Siis mä en tajua sun miten on cuntras oikeesti. Siis Sami oli kyllä, siis mä oikeesti ihan päivästä yksilähteen I loved Sami. Sami on niinku, he doesn't give a fuck. He's gonna spill. I'm gonna eat you up. Sami on sellainen, mitä mä haluan, että mun aviomies on silloin, kun se on joku niin kuin 50-60-vuotias, niin mä haluan, että se on Sami. Tai niinku, Sami, sä tiedät meidän numero. Kyllä. Siinä ihastus nyt munkin. Mun niinku lopullinen romanssi. Mut siis Samin energia mä haluan siitä. Niin, siis jotenkin, tiiäks toi on niinku, mä tykkään Samista niin paljon. Voisiko mennä loppuun asti ilman, että on yhdessäkään kaksi taistelussa? Can't relate. Jos se Areena oli sun DTM. Siis mä olin vitun Visit Arena official. No niin, farmilaiset koolle! Mitä nyt tapahtuu? No mitä vittua luulet? Siis, onks nyt jo nimeäminen? Joo. Oh my god. Jännittikö sua? Ehkä enemmän semmonen, nyt tehdään TVtä. Oh my god, mua jännittää sun TV-momentti. Tietysti sun tietää, että okei, nyt 100 varmasti kamera on vaan mussa ja mä tiedän, että tää tulee menemään. Siis kun mähän en saanut tehdä tollaista momenttia. Mulla on siis semmonen protokolla, että jos mä olen isossa supermarketissa ja mä näen siellä myymällä varkaan, niin mä en sano siitä kauppialle. Se ei niinku kuulu mulle. On tämän protokollan vastaista, että joku näkee, että mä olen löytänyt kultaisen sipulin ja kertoo siitä koko farmille, joten Viivi, sinä olet täällä Orrella ehdokas numero 1. Hyvä. Vittu, mulla oli hauskaa! Vittu, mä rakastan, miten sä perustelet noin. Eikä kyllä kaduta, täytyy sanoa, että kyllä se sen verran herkullinen juoru. Vali, mäkin olisin juorulla kaikilla. Niin joo, siis totta, kyllä. You are right. Kyllä. Jota olen miettinyt ihan tämmöisissä diktatuurikostopäissäni on Lasse. Kenet Areenalle toimittaa, se ehkä sinut Areenalle toimituttaa. Joo. Riimi. Sä olit bars after bars. Sä olit oikeesti... Sä farmin jälkeen. Herkules DTM. Kun mä olin ala-asteella matikan tunnilla, mä tein ne kaikki tehtävät todella nopeasti aina. Ja sit mä sain sen lisätehtävän vihkoon. Ja sit mä opin siitä, että hyvästä työstä rankaistaan. Mä haluan jakaa tätä oppia eteenpäin. Tämän ajatuksen voimin mä ajattelin toimittaa tänne Areenalle Loita sinut. Mä en oo yllättynyt yhtään ja Kyllä sä handlaa. niin mä luulen kans itekin. Joo. He ate that. Musta tuntuu, että kun Joona on... What's that my name? Jotenkin musta tuntuu, että kun Joona on nimennyt Sinin torppariksi, niin torppari vähän niin kuin jatkaa sit sitä, mihin Joona homma jäi. Väärin. Tuo oli täysin minun oma ajatus. Mä en tykkää tästä yhtään. Että siis mä en tiedä, miksi nyt susta tehdään tää, että sä niin kun sun vitun aivoitus silleen... Ihan kun mun aivot olis niin kun kaikkien muiden aivot. Että tässä on mun aivot, mitkä mä laitan näin kaikille. Lloyd tuntee sut kyllä hyvin. Sini Laitinen ei ole ihminen, ketä ohjaisi Joona fucking Helman. Ihan oikeesti. Siis kun mehän silloin, kun me puhuttiin, silloin kun sä olit vielä farmilla, me oltiin tosi silleen, että Lasse pitää saada ulos. Jep. Silloinkin kun sä tipuit ja sit sä tyylin kysyt, että kenet sä aiot nimeä. Jep. Ja sit mä olin silleen Lloydin. Ja sit sä olit silleen okei. Niin kun sä sanoit sen Lloydin, niin mä olin silleen, että okei. Tai niin että mä olin silleen, että mä en ois itse nimennyt Lloydia siinä niin. Mutta se, että sä tiesit, että se on niin kova pelaaja, se pitää saada sieltä ulos. Miksi Lloydilla olisi semmoinen olo, että mä niinku haluaisin, että hänet pistetään? En mä antanut semmoista energiaa missään kohtaa. Miksi me muuten haluttiin niin paljon Lasse ulos? No kun sä et tehnyt niitä töitä, sit me vitutti meitä. Ai niin joo. Se oli vaan semmoista vitutuspäisyyttä. Me oltiin vaan vitutuspäissämme. Se on kyllä hassu, että siinä on niinku se vitun karhukopla, missä on niinku Lloyd, Lasse ja Tuomas. Jep. Niin sit me ollaan niinku sen Lassen kimpussa, joka on silleen vähiten niistä threatening. Jep. Joten Lloyd, onnea lisätehtäviin. Kiitos. Siis sen koko fasaadi muuttui. Se oli koko loppupäivän ihan vitun hiljainen. Mä en ikinä nähnyt sitä niin hiljaisena. Oikeesti? Se on koko ajan semmonen lauleskelee ja huutelee. Ja niinku, se meni niin omiin ajatuksiinsa, että se selkeästi joutui sitten miettimään. Mietin, että mitäs mä itse silloin, niin tuliko musta hiljaisempi. Kyllä musta varmaan tuli. Ei. Sitten taas toisaalta, kun mä niinku tiesin koko ajan, että mä susta tuli kova ääni sen. Totta. Kun mä olisin, että mikään ei tullut mulle yllätyksenä. Niin, kun sä olit käsikirjoittanut. No mä olin käsikirjoittanut silleen niinku... Mä voin nyt kertoa, kun täällä tippuneena olen, niin silleen, että joka ikinen asia, mitä me sanottiin, vittu kävi toteen. Manifesting, it works. Joona Helman was not a fucking liar. Ei yhtäkään valhetta. Sonja, can't relate.
Täällä on asiat loistavalla mallilla. Vittu lying through my ass. Ai kato, vuohi lähti karkuun. Se oli kyllä ihan saatana toi vuohi, kun se aina yritti tulla. Se kävi paras mahdollinen. Ulos, kun tonne meni. Aina arvoin, se aina yritti tulla. Huusko tossa tuotanto teille vinkkejä, miten toi pitää saada takaisin? Mä en muista, kun mä yritin vaan viihdyttää pehtorit. Mä olin ihan siellä showing my teeth. Se vaan se emoji. Hell no, man. What the fuck, man? Oisit ihan vitun minä ilman sua, Farmi. Siis oikeesti, sä oot se koulun käytännössä tyttö, kenellä ei ole kavereita. Siis... No mä olin. Siis kato. Kato mun jalatkin on vähän sisään. Mä en kääntänyt. Päästi hakee pihla ja oksaa, että joku semmonen tuntemusta. Mä holding on my life, Arvilla. Minä oon kokki. Tulipas käymään tiellä. No saisikö toi? Sami on niin daddy! Kuule, piirakka ja muna suuhun. Sonja. Mitä hän sanois? Piirakka ja munaa suuhun. Sonja ihan viivinä siellä. You need to apologize for that. Sorry, Viivi. I'm just joking. Meanwhile, you're joking. Disclaimeri. They were not sucking and fucking in Farmi. Oli semmonen rapea ja pehmeä ja voinen ja suolainen ja hyvä. I'm not taking bait. I'm not taking bait. Aivan naama ihan märkä. Viivi Farmi. Oikeesti season desist on... Se on niinku, se vittu postittaa sitä, mä kuulen sen. Ois me jouduttais linnaan, jos me oltais oltu Ida ja Archie kaudella. Siis niin oltais jouduttu. Yövuoro vaihtui iltavuoroon. Se on ihan mahtavaa. Miten se näin meni? Viivi ja Tuomas puhuu, että ne haluaa valvoa molemmat. Et he ei saa kuitenkaan kunnolla. Onks siellä kuollut? Valvoa molemmat. Mä sanoin, että no, uskoisin, että Lasselle käy tää vuoronvaihto ja mulle käy ainakin. He oli sanonut, että he haluaa oikein valvoa molemmat ja niinku kattoo sitä Kattoo campfirea. tervaa, kyllä. Kattoo tervaa ja vähän siellä niinku vähän kylmä, tiiäks, illalla ja vähän... Tähti taivas siellä ja tuli siinä ja... Oh, yes. Läheisyyttä saa ja omia lapsia on ikävän välillä, niin Mut mä olin myös tosi iloinen noina molempien puolessa. Silleen niinku, that's cute. Se ei kuulosta siltä. Joo, se ei kuulosta, mut siis mä... Joo, siis mehän oltiin oikeesti vähän söpöä, että niin. niinku oikeesti niinku, että mehän oltiin living silleen, että tässä on Farmin romanssi. Siis joo, siis se oli niinku parasta. Plus mä olin myös iloinen itteni puolesta, että koska selkeästi tää on niinku vitun maailman hauskia asia. Niin. Selkeästi. Että niinku oikeesti ihanaa heille. Se on rusketusrojat. Pertulla sähköhammasharja kädessä. No. Hyvät silmät. Perttuhan oli sanonut, että hänen hammas... Perttu oikeesti oli sanonut tuotannolle, että hänen hammaslääkäri vaati, että sillä on tuolla Diva alert! Että sähköhammasharja pitää olla, että hänen hampaat yli tippuu ilmaan. Mun on myös sanonut lääkäri vaatia, että mulla on Dyson Airwrap, mun hiukset putoon päästä. Totta oikeesti. Mun on pakko itse käydä kampaajan päivävälein. Oikeesti toi on kyllä, koska siis tuotanto, mä lainasin Kasperilta yhtä tussia, minkä se oli ottanut mukaan. Ja sit tuotanto vei sen multa, kun se ei niinku sovi tonne vaiviin. Oikeesti. Siis mulla on täällä tämmönen paperi, mikä on tämmöisellä sinisellä tussilla kirjoitettu. Sitten ne oli silleen, että sä saat näitä lyijykyniä niin paljon kuin haluat, mut toi ei käy.
Kato, kun se ongelma siinä on se, että ne pelkää, että se näkyy just niissä kuvissa. Ja sen takia, käytännössä totta kai ne vois niinku antaa meille, vaikka meillä joku, niinku, olihan mullakin niinku One Blade mukana, mutta ne ei halua, että se näkyy siinä niinku ohjelmassa, mikä on totta kai niinku totta, mutta siinä just sen takia, että meillä on tiiäks ne niinku vanhat kyllä eikä mitkään stabilot siellä. Jep. Mut siinä on Oral-B kaupallinen yhteistyö. Huomenta farmilaiset. Viivi ja Tuomas yövuoroon, peräti 6 tunnin veto, joka oli aika kova pimeässä. Varmaan myös kova työntö pimeässä. Mä mietin vaan 6 tunnin veto. Eli Tuomas ja Viivi, ootteko te nukkunut? Mä lähdin miettimään tällaista niin kuin pienimmäinen haita töiden kannalta siinä kohtaa. Sonja. The girls are fighting. Nimesi. Sanoskohan, että... Jos Sonja lähtee, niin se on pienin haitta työnteolle. Oh, he ate. Get Jay. Tossa kun torppari vaihtui, niin siellä oltiin jo heti hieromassa uuden torpparin jalkoja ja se ei mennyt ihan by the book. Mun hierontaidothan ei ole erityisen hyvät, että se myöskään välttämättä ei ole sinun mielestä niin mukavaa. Kyllä mä nautin sitä. Thirsty hoe. Excuse me. Vittu, olisitko ajatellut nuorena, että Sami Garam hieroo sun varpaita? Sucking them toes. Eikö oikein? Olisitko ajatellut siinä vaiheessa, kun sä oot ihan niinku... No täytyy sanoa, että ei ollut mun semmosessa tulevaisuuden näkymä ruletissa ihan silleen ykkösenä. Mieti, et vittu you have made it. Mä haaveilin sarjakuvapiirtäjän urasta, että sitten Sami Garam vittu hieroo mun varpaita. Huumoria siinä oli tarkoitus olla myös mukana, mutta ei tainnut mennä jakeluun sitten. Siis... Ja silloin toi Japanin asiakaspalvelu hyvin niinku... Jälkö sä kaipait verta nenästässä? Siis Sami, jos mä en osais tehdä noita juttuja, niin mä olisin teach me, mut niinku oikeesti Sami... Siis kun se vaan demolishaa tuolla jengiä silleen hymyssä suin. Sami on locked in. Joo, oikeesti zaddy. Mutta ei tainnut mennä jakeluun sitten. Ja toi... Ai, Sami! Oikeesti vanha kunno kettu! Lloyd puhui valehtelematta varmaan 15 minuuttia tossa. Siis sillä oli valtava monologi. Ja sit mä mietin, että tajuuks, että tää tullaan leikkaamaan kaikki pois. Tää on edittipöydän painajainen. Minä haastan Pertu. Tuo oli hyvä TV. Tää niinku ammattilainen. Kyllä, hyvä Lloyd. Sä olit yllättynyt. Mä olin siis... Ketä sä ajattelit, että Lloyd ottais? Mulla ei siis totta puheen ollut mitään hajua. Sä et kysynyt Lloydilta missään kohtaa? En, koska mä en tee sillä tiedolla yhtään mitään. Se selviää mulle kohta. Mut aika silleen jännä, että hän uskalsi ottaa Pertun. Mä annan sille pointsit siitä, että se uskalsi ottaa Pertun, koska hän myös varmaan koko ajan myös tiesi, että Perttu on hänen ehkä niinku pahin ennakkosuosikki. Tai niinku, tiiäks, niinku pahin kilpailija, että kumpi voi voittaa tämän koko paskan. Ja sille, että se ottaa tässä kohtaa jo. Joo, toi oli kova veto. Toi oli tosi kova veto, Lloyd. Kyllä kun kunnon liha-aterian saa, niin se kun laittais valot päälle. Joo, ja Joona kysyi multa, että haluanko mä torppariksi. Totta. Niin mä sanoin, että ei tarvii, että mä käyn sit vetäseen tuolla laavulla sitten, jos tulee sellainen tilanne, että ota siinä vaan, että se on ainakin safetyssä sit 2-3 päivää. Niin. Totta. Niin. Kiltisti ajatella. Niin, että se saa vähän niinku lisää jatkoaikaa tonne noin, koska se olisi ollut tylsää sitten. The boys were after you. Joo, oikeesti. No jos mä voitan tänään, niin Lloyd todennäköisesti äänestää Tuomaksen tai Lassen torppariksi. Ja sitten ne todennäköisesti painaa mut uudestaan tonne noin. Welcome to my life. Welcome to my life. Sulla on niin kuin reverse midaan kosketus. Kaikki missä kosket muuttuu paskaksi. Että kaikki vaan joutuu areenalle, kun ne on niin sunkaan tekemisissä. Oikeesti. Paitsi sä et ole vielä joutunut. Kiitos Sipulin. Totta, kiitos Sipulin ja minun. Joo, sä uhraudut niinku vaan, Kyllä. että mä voin nauttia tosta mun vitun viiksekkäästä viikosta. I walk that you can run. Savu seuraa lampaannussia. Oikeesti mitä toi tarkoittaa? Jos mä voitan... Mitä? Savu seuraa lampaannussia. Mitä toi... Google. Eija Kantola laittanut viestiä. Siis Eija Kantola on ollut my pimp. Mä unohin! Eikö sä muistanut? Nyt mä muistan. Niin, siis Eija Kantolahan on siis laittanut mulle kuvia miehistä ja nimiä, että oisko tää hyvä sulle. Hän on ollut oikeesti the real sister. Eija on Hella kuumana. Eija on halunnut, että mun hella on kuumana. Siis ihan oikeesti. Ei oikeesti. Joona Hellaman. Joo, siis oikeesti mitä? I respect the hustle. Eija jälleen kerran. She's working after farm. Työskentelee farmilla farmin jälkeen. Farmin hyväksi. Farmilaisten hyväksi. Mut okei.
Pertun tänään, niin se sanottaa... Eikö meidän piti googlettaa joku juttu? Savunussi... Lammas seuraa savu seuraa lampaan nussia, joo. Onko se vaan tommonen läppäjuttu? Joku on sille haiste paskaa. No niin. Pakko, koska sieltä päin tuulee. Niin, just tää. Sellainen niin läppä. Okei, kaikkea sitä oppii. No, eikö se ole sama asia? Teku ketä se seuraa sitä. Niin, loser, joo. Flop. Floppisanonta. Tanked. Savu seuraa sitä, jonka levy floppaa. No, niinhän me ollaan. Loik, mitä veikkaat? Kummassa olet? Perttu on aika jännittyneen oloinen. Niin kuin mä tunnen Pertun, toi on jännittynyt Perttu. Eli Perttu missäkin saamme? No me vedetään tietoa aivan oikein. Oikeesti, missä oli se uho, että noni, että voima? Ja jos mut valitaan, niin se on saman tien voima. Mä oon yllättynyt tästä. Mä veikkaan, että tässä varmaan johtuu se, kun hän tiesi, että Lloyd on voimakas kaveri. Hänellä ehkä saattaa olla enemmän chanssiä voittaa tiedossa kuin voimassa. Itsekin olisin ottanut tiedon Lloydia vastaan, mutta mä en myöskään uhonut kaikille silleen, että mä otan voiman. En mä tiedä, onko tossa myös vähän tollanen miesego-juttu, että ei halua hävitä toiselle miehelle niin kuin voimassa. Että sit on melkein helpompi vaikka tehdä semmonen iso tappio jossain, missä sä et oikeesti edes osaa. Tai niin kuin oikeesti tiedä mitään, kuin sitten jossain, missä sä vähän niin kuin oot hyvä ja sit sä häviit paremmalle. Koska mä taas esimerkiksi silloin, kun mä otin voiman, niin mä en kokenut sitä silleen, että jos mä häviin, niin sit se on niin kuin silleen, että koska mä ehkä mahdollisesti jonkun mielestä lähden alta vastaavana siihen asiaan. Joo. Niin sitten mä ajattelin silleen, että jos mä häviin, nobody's surprised. Jos mä voitan, she won. Se on ehkä vähän niin kuin eri tossa, koska nyt vielä kun Perttu on sanonut tolleen, että mä otan 100 varmasti voiman. Joo. Ja sitten kun varmaan se, että ihmiset ajattelee, että Perttu on tosi voimakas, niin kuin se onkin voimakas. Mutta häntä vastassa on Lloyd, kuka on armeijaa käynyt ja tekee. Eikö Lloyd tee paljon tommosia armeijaa? Joo, se on tosi semmonen niinku... Sehän käy aina jossain kertausharjoituksissa mun mielestä on sanonut. Joo, ja se on joku vapaa-palokuntalainen. Siis se on niinku kans... Äijä on tikissä. Joo. Musta tuntuu, että niillä on kans vähän eri niinku voimatyypit. Että ehkä Perttu on sellainen niinku, tiedätkö, raskas tämmönen massavoima ja sit Lloyd on tosi sille ehkä ketterä voima. Tai semmonen kestävyys ja niinku tällainen. Kyllä. Mutta mä myös tavallaan kyllä samaistun tollaseen oloon, että välillä on pelottavaa, jos joku häviö tai voitto voi olla tosi niin kuin lähellä, että on melkein niin kuin helpompaa vaan hävitä suoraan. No, on painettu hommiin niin paljon tuolla, ettei sitä voimaa nyt jaksa loppuun. Onko näin? Loppuun. Kuulostaa valheelta. Mä tunnistan tuon äänensävy. Sounds like a lie to me. Mä oon niin biased tästä, koska Perttu on mun kaveri. Mä oon silleen, että vitsi se. Siis I love Perttu, mutta niin kuin mä en usko tohon. No en mäkään kyllähän täysin nyt kyllä usko tohon noin, mutta voi olla silleen, että hän tiesi, että tossa on niin kuin Lloydi. Mä en halua Lloydille häviä voimassa. Ja siis se on mun mielestä ihan valid. Niin kuin, kyllä mullakin olisi varmaan jossain tilanteessa tommonen, että olisi vaikka joku ihminen, että se olisi mulla vaikka egolle tai jotain niin kuin kollaisen. Mä en niin kuin haluaisi tavallaan näkyä semmoisella, että semmoinen näyttäytyisi. Sitten mä mieluummin vaan menisi jollain tommosella. Onkohan Lloyd yllättynyt tässä? Ai siitä, että on tieto? Niin. Salee. Onkohan Lloyd niinku iloinen siitä, että on tieto? Vai onko Lloyd stressaantunut siitä, että on tieto? Ehkä se on enemmän stressaantunut, koska sitten ne kortit on niin silleen, miten päin vaan, koska kumpikaan noista ei silleen hirveästi nuohona sitä farmikirjaa. Just tää. Moni tyyppi tosi ahkerasti käyttänyt jopa ihan tätä aikaa tässä, kun ollaan oltu hommissa niin puhtaasti siihen, että... Ai, farmikirjan lukemiseen? Bitch, no. Lies, lies, lies. Tai ehkä hän puhuu jostain muusta, koska minä kyllä tein työni. Joo, siis mä en ole yhtäkään kyllä sekuntia käyttänyt sen farmikirjan lukemiseen silloin, kun on pitänyt tehdä töitä. Laita Suomen kunnat suurimmasta pienimpään pinta-alan mukaan. Okei, pause. Mä olin niin vihanen, kun mä kuulin ton, koska ei ole farmikirjassa. Mä oon silleen, miksi mä luen tätä farmikirjaa, jos tuolla voi kysyä asioita, mitä ei ole siellä kirjassa? Koska Suomen kunnat. Kuka vittu tietää mitään Suomen kuntia? Ketä vittu kiinnostaa Suomen kunnat? Oikeesti. Viekää mun kansalaisuus, I don't give a fuck. This has nothing to do of anything. Silleen, Kuopio on kaunis kesäkaupunki oikeesti. Ei mua kiinnosta montako ihmistä siellä asuu. Ne lehmän mahat tänne. Eikö ihan oikeesti? Järjestä lehmän mahat ruoansulatusprosessin mukaiseen järjestykseen. Onneksi olkoon. Mä luulin, että... Siis mä olin niin vihanen, kun Perttu ei niin kuin... Kato, kun se on tossa silleen, en mä vittu tiedä mitään. Siis jostain syystä se lehmän
vatsan niin se, mitä se ruoka menee, siellä oli niin asia, mitä kaikki opiskeli tuolla. Se oli jotenkin se, koska niitä on 4, sitten yhdellä on 2 nimeä. Niin se oli semmoinen asia, mitä kaikki vaan opiskeli. Ei jumalauta. Ja sit Perttu opiskeli jotain vitun vaakunoita. Niinku... Apua! Olisitko sä olisit tiennyt? No tuolla mä olisin tiennyt, en mä nyt tiedä mitään. Joo, mutta kyllä se on. Ja valitettavasti se on väärin. Tästä oikein Tonniseteli. Ja Lloydilla eläinten nimitykset vastasyntyneestä varttuneeseen. Niillä on 2 pistettä, Pertulla 1. Ja aloiteta. Mä olisin kyllä pistänyt Mullinen lehmää. Oliko meillä joku muistisääntö, että Mullilla iso kulli tai jotain? Hyvin mahdollisesti on ollut. Nuor vuohi me haluttiin vaan, kun se on niinku nuor. Niin, vuohi. se on aika ilmiselvä. Joo. Kili. Pikkupili. Joo. No jo sidin. Ja Lloyd, onneksi olkoon, voitit tämän 2. He ate. Tai no vähän mildly chew, mutta kun toinen ei tilaa edes sitä vitun lautasta pöytään, niin... Perttu varmaan ajatteli tossa noin, että mä pistän Joonalle lähtee puhelu täältä näin tulemaan. Mähän olin siis laittanut kaikille viestin, mut nythän tästä tuleekin vittullinen twisti. Sä et lähdekään kotiin. Et oo tosissaan. Olen. No, Sä saat pitää sen puhuta. Sä lähdet laavulle. Vittu toi olisi mun pahin painajainen, että mä menen laavulle yksin. Sitten kun sä oot asunut siellä muutenkin. Totta, mä tein, I'm back home. Oliks sul pienintäkään aavistusta, että tollasta voi käydä? No ei niinku tossa kohtaa. Niin. Tiedätkö, mä ainakin, kun mä aina niinku keksin kaikkia versioita, mitä voisi tapahtua, että tyyli, no niin, Joona ja Perttu tulee yhdessä jonkun kärryn kyydissä, kun aina kuitenkin joku kilpailija tulee takas. Semmonen, tiedätkö, mahdollisuus kuitenkin oli. Mullehan sanottiin silloin, kun mä lähdin autolla kotiin, että aina voi tulla jotain, tiedätkö, käänteitä tässä näin. Ja etenkin, jos on ollut siellä suuri suu ja tehnyt kontenttia, niin on tosi hyvin todennäköistä, että sut saatetaan soittaa takaisin. Niin mähän olin siellä ihan niin kuin kännykkä äänellisenä yöpöydällä koko ajan. Miettikää, Joona lähtenyt, Perttu lähtenyt. Siis tossa on maailman paskin tiputusrundi. Siis eka lähtee Henna Kalilainen, Suomi tosi TV-ikoni. Sitten lähtee Ari Koivinen, joka ei vittu ikinä ollut vuosiin TV:ssä. Kaikki kiinnostaa, sen ei tarvitse sanoa mitään, se on vaan kiinnostavaa ihan vaan by default. Sitten lähtee Kasper Strömman, jolla on vaan ihan vitun hauskat ja uniikit jutut ja en tiedä ketään muuta reality-hahmoa, joka on sellainen. Sitten lähtee Joona vittu Helman, joka on niin kuin ainoa hahmo, millä on pointtia tossa vitun koko farmilla ja ylipäätään niin kuin vittu tällä hetkellä Suomi TV:ssä. Sitten lähtee vitun Perttu Sirviö, niinku, eikö kukaan tuotannosta ollut silleen, hetkinen, tää menee aika päin vittua. Spilt! Riding the bits. Mikä tekee mulle nyt Taylor Swift. kun Lasse nähdessään farmilla työmaalla. Sami. Mitä sanos? Siis Lasse, kun pommitetaan joka suunnasta. Tähän kiteytyy ruokaympyrä farmilla, mikä tekee mulle nyt yhtä nopean täyskäännöksen kuin Lasse nähdessään farmilla Apua! Oi Lasse Raukka. Ei se ollut ehkä niin laiska kuin mitä näin. Ei, siis tää on nyt menee vähän yli. Eli jos sait laiska, mutta niinku, nyt tästä on tehty niinku jo juttu. Mut okei. Hyvä meemi. Ja käytä mahtavaa. Oikeesti vittu Pertun blush on siis toi on kyllä oikeesti Catrice makeup. Siis oikeesti Perttu oikeesti kivasti tutorial. Kun oli toi päivä 12 ja oli niinku tippunut, niin mähän siis odotin sitä, että saattaakohan tulla joiltakin teiltä naisilta ja Pertulta viestit, meneekö se niinku WhatsAppissa läpi se mun viesti, koska kaikilla oli vaan se yksi hakanen. Sitten kun ei tullut mitään, niin mä olin silleen, että okei, se on Lasse, Sami, Tuomas tai Lloyd, koska näiden 4 äijän numero mulla ei ollut kenenkään. Niin tona päivänä, kun ei tullut mitään viestiä, niin mä olin silleen, että niinku nää mun niinku girlies ja Perttu, niinku they are eating. Tiedät, noin miehillä on se lista, että missä järjestyksessä he aikoo niinku hankkiutua eroon ihmisistä. Ja mä tiedän, että mä oon niinku siinä silleen seuraavana. Ensi jaksossa they're after you. Ne on aina after me. Ei oo sipulin suojaa. eikä Joonan olkapäätä eikä enää Pertun juttua, et ei oo ketään. Niinku sulle ei ole nothing tuolla tällä hetkellä. Mä muistan, siis noi päivät mulla oli niin jotenkin paska fiilissä. Ja muistan, että ainakin kun mä olin siellä torpparin mökissä itekseni nukkumassa, niin mulla oli niin semmonen, että tää paskaa. Ja sitten varsinkin sen jälkeen, kun niinku Perttu lähti, niin mä olin silleen, että kenenkaan mä vittu heitä läppää täällä. Niin, että sun buddies vähän niinku lähti. Niin. Jos mä vaikka niinku mietin, että olisi silleen, että sä out,
Perttu out. Joo, on mulla silleen niinku naiset ja niinku näin, joo, ei, jos sillä kyllä sullakin on niinku ne naiset siellä ja tälleen, mutta niinku tiiäks, ei ole ne ihan niinku ne ride or die siellä, kenenkaan niinku on silleen niinku erilainen vielä, pieni erilainen klikki. Joo, just kun mä tarvin jonkun ihmisen, jonka kanssa mä voin oikeesti heittää läppää. Sit sä ja Perttu olitte mulle niitä. Niin näin. Semmoinen oli minun torpparikauteni. Mikä siinä oli kivaa, mikä ei ollut kivaa? Kivaa oli semmoinen ruutuaika ja huomio. Se oli myös vähän niin kuin, ja sitten se oli ihan vitun raskasta, koska mä koin, että mulla on tosi iso vastuu myös tehdä niin kuin tosi paljon niitä duuneja, pitää huolta, että mä myös autan kaikkiin. Mä siis, just tämä, mitä mä sanoin, että sulla varmaan sun torppari aikana tuli joku 60 000 askelta, niin mä vannon, että mulle tuli siis sama. Niin se oli niin kuin tosi uuvuttavaa, että ei jaksaisi niinku pidempään. Just tää. Se musta tuntuu, että munkin semmoinen niinku draamalaamailu jotenkin. Ei se ollut hauska, kun mulla ei ollut sua yleisönä. Niinku sä arvostit sitä, että jos mä oon siellä silleen niinku period poo. Mä arvostin. Niin on se vähän sillä varmaan tylsä hetki, että kaikki on vaan. Mutta no, tämmönen oli Farmin vitosjakso ja tästä tämä edelleen jatkuu. Eli aina kun uusi Farmin jakso on tippunut, eli torstaisin 21.30, kun se on loppunut, niin tänne mun kanavalle ilmestyy Totuus Farmista videoissa. Me taas tälleen reagoidaan näihin uusiin jaksoihin. Joten käy tilaa kanava, pistä tykkäystä ja heitä myös kommenttia. Ja jos et ole katsonut, niin käy kattoo ne aiemmat videot, koska we are having a blast, vaikka tuolla Farmilla me vaan kärsitään. Mut siis oikeesti nää on ollut siis niin hauskoja, mä niinku rakastan näitä. Niinku, me saadaan niinku muistot ja nyt tääkin oli niinku helvetin hauska, vaikka mä en ole ollut siellä. Et niinku, we will always have fun. Ensi viikolla sit taas mennään ja katsotaan mitä on käynyt, mitä Pertun laavujuttu on. Onko sä kattonut episode 6? On. Onko siinä tea? No, sanotaanko, että kyllä siellä niin jokin sauhuaa. Viivin ja Tuomaksen rakkaus. Eli tune in sitten ensi viikolla myös katsomaan ja reagoimaan meidän kanssa. Kyllä. Kyllä. Bye bye. Vittu onnea, nyt sun tähän editti, kuule. Good luck with that. Siis oikeesti. Sut ja sun poikas pitäisi viedä autiolle saarelle.